No, miten se täällä vielä istut? Sulla piti mennä jo. No ei oo rahaa. Ei oo rahaa. No kyllä nyt sen verran aina on, että sardiinia, tomaattia ja juustoa saa ja sit oregano. No huomaa, siinä on. Mene jo. Mä jään ottelee Veikkoon tätä. Sit tuot röökiä mun kanssa. Hetkesi kiire ja tulkaa tänne minun tyköni kuuntelemaan, mitä minulla on teille sanottavaa. Eikä sinäkin se ostosten tekoja. Tule hetkiseksi tänne ja kuuntele hetken aikaa, mitä minä teille kerron. Seisahda sinäkin hetkeksi, jätä kiire ja tule kuuntelemaan, mitä minä teille kerron. Kuulkaa, kaikkien teidän silmistä oikein paistaa kysymys, että mihinkä se tuomies minun aikaani tarvitsee. Ja niinhän se onkin. Mikä minä olen kenenkään teidän aikaanne viemään sinun tai sinun? En mikään. Mutta minä pyydänkin aikaa Jeesukselle, Kristukselle, meidän Herrallemme, joka viimeisellä tuomiolla on meidät pelastava. Halleluja! No nyt joku teistä saattaa ajatella, että mihinkä se Nasareetin mies minun aikaani tarvitsee. Minun, joka tuli vain ostamaan hiivaa taikka suudaa. Ja oikeassa hän onkin. Ei taivaan isän poika kenenkään ostoaikaa halua viedä. Ei varmasti halua, ei halua. Halleluja! Mutta he pyytääkin aikaa tälle onnettomalle veljelleen, tälle kaverilleen, se kuollut kirvesmies tuolta taivaan vintiltä hetkisen aikaa haluaisi. Sinä ajattelet, että minä sivuutan tuon hampparin, katselen veks ja hoidan vaan omat bisnikseni. Mutta mitenkäs siellä taivaan ilossa suu pannaan, kun sama kaveri tallaa vastaan ja kysyy, muistatko sinä siellä kauppakujan lämmössä, kun minä vakasin rapuloissani ja sinä kuljit ohitse? Ei mitenkään voi suuta silloin panna, mutta nyt voi tulla tykö ja sanoa, siinä on sinulle kaveri 400 markkaa, pidä hyvänäsi, taivaan ilossa tavataan! Taivaan ilo. Maallinen ilo näyttää minulle, saattaa joku siellä ajatella. Mutta hänpä ei tiedä taivaan ilosta. No nyt. Monellako teistä on koira? Kenellä on koira? Oh, kenellä on koira? Sinulla on koira, hyvä. Taivaan ilossa sinä voit piestä koiraa niin paljon kuin reveli kästää. Ja minkä tähden se kysyy? No, koiraa ei satu. Ja jos kerran koira pääsee taivaaseen, niin kyllä siellä silloin on moni muukin, joka nyt ymmärtää tulla tykö ja antaa kaupparahoistaan tälle Jeesuksen kaveri. Rouva siinä antaa 200 markkaa. Hallelujaa, kiitos. Ja herra siellä 10 markkaa tienasi sieltä Jeesuksen kaveri. Kiitos ja hallelujaa. Ja sinä siinä. Katsokaa. Katso sinäkin tätä poskia. Näin märällä poskella kyllä kelpaa odottaa taivaan riemua. Sillä tätä poskea, katsohan, niitä huljuttavat riemun kyynelet. Halleluja! Kyllä kelpaa odottaa. Odotatko sinä? Odotan. Veikko. Veikkoa! Halleluja! Veikkoa! Onko se tämä Veikko? Jeesuksen kaveri. En mä tiedä, kyllä kai se on. Jos Veikko kerran on Jeesuksen kaveri, niin kaivahan sinäkin taskustasi 10 markkaa tai vaikka 100 lappunen ja anna se tälle onnettomalle. Niin kyllä kohta on poski märkänä sillä Veikollakin. Hallelujaa! Hallelujaa ja kiitoksia. Ja nyt annetaan tälle onnettomalle Jeesuksen kaverille tuosta piiväpurkillisen hinta. Ole hyvä ja pidä hyvänäsi, taivaan riemussa tavataan, ystävä kallis. Tule iloon, sano kuolema vanhalle. Hallelujaa, hallelujaa. Lisärahaa riittää. Ei mulla ole. Olihan sulla äsken mihin ihmisen nyt yhtäkkiä katosi. Se meni Jeesuksen kaverille. Että Niin 100. miksi? Moi.
Nyt pysys poski märkää. Kenellä? Veikko. Moi. Kenelle ne rahat meni? Mitkä rahat? Meidän rahat. No tolle. Jo minä aamusta aavistin, että me ollaan niin kärttyisiä ja paiskataan ovia ja irkistellään. Koti ei ole sitten tulemista tossa kunnossa varsinkaan.